Horsmakopasta Teija, moi! Tänään lähdetään jahtaamaan suppilovahveroita. Näin ihana ilma ja metsät täynnä luultavasti, toivottavasti, niin mennäänpä katsomaan. Jos ei entuudestaan tiedä, missä suppilovahveroita kasvaa, niin kannattaa tähyillä tämmönen paksusammallinen rinne, jossa on kuusia, niin tää on erittäin todennäköinen paikka niitä löytää. Mäpä nyt tässä hetken pyörin, niin uskoisin, että täältä löytyy. No niin, 7 askeleen päässä löytyi ensimmäinen pieni esiintymä. Suppilovahvero on helppo tunnistaa, kun katsoo alapuolelta. Keltainen, kellanvihreä, rusehtava jalka. Voimakkaasti tämmönen poimuttunut alapinta, ei ole helttoja. Ja sitten päältä päin tämä väri vaihtelee vaaleasta hyvinkin tummanruskeaan. Ja siinä on tuo reikä, niin kuin suppilossa on. Nyt sitten etsin näitä lisää. Kun kumartuu sieniä poimimaan, niin yleensä sitten heti näkee, että niitähän on siinä lähettyvillä muitakin. Sienen poiminnassa niin koko sieni jalkoineen päivineen kelpaa. Ja kannattaa jo metsässä katkaista tämä tyvi, joko sormin tai sieniveitsellä. Niin sitten ei tarvitse kotona enää joka sienestä erikseen nyppiä multasta jalantyveä pois. Voi, miten on kaunis. Suppilovahvero on hyvä maastoutumaan. Se kätkeytyy kaikenlaisten varpujen ja risujen alle. Ja maastossa kannattaakin tähyillä kaikenlaisia painanteita ja kivien ja kantojen kylkiä. Ja jos on vanha, ruohottunut semmoinen metsäautotie, niin semmoiset on erittäin hyviä. Tuollakin niitä on jossain piilossa. Kiva, kun löytyy myös ihan pieniä. Se tarkoittaa, että tänne voi tulla vielä uudestaan. Näitähän voi kerätä ihan niin kauan ennen kuin lumi peittää ne. Että ei ole mikään kiire antaa näiden rauhassa kasvaa. Tämmöinen selkeä metsä on kyllä niin lumoava paikka, että täällähän kuljeskelee, vaikkei mitään löytäiskään. Mutta uskonpa, että täältä nyt jotakin vielä löytyykin. Metsä. No niin, takaisin autolla. Tänä vuonna näyttää käyvän niin, että mitä tahansa etsii, niin kanttarelliksi menee. On tuossa ämpärissä kuitenkin suurin osa tohon asti niitä suppilovahveroita. Ne laitetaan kuivuriin. Ne vois myös laittaa kuumalle paistinpannulle ja höyryttää ylimääräiset nesteet pois ja sitten pakastimeen. Kanttarelleista pitäisi keksiä ehkä jotain uutta jännää. Niitä on tänä vuonna syöty niin paljon. Pistähän kanava tilaukseen, niin pääset uusille, ehkä vähän hikisille sieniretkille. Ihana syksy.